Eli toi, kun pitkä aikaa päässyt tekemään videota tai pelaamaan, niin mä ajattelin, että mä otan tuollaisen premium-päivän niin sanotusti, ja pelaan premitankkeja tunnin ja pistän credit boostin päälle. Eli tää on nyt siitä. Ja tästä tulee ne kaikki pelit, oli sitten minkälaisia tahansa. Ja ensimmäinen peli on LT432 ja me olemme Empire Sportilla. Kato, niin kuin näkyy, hyvin alkaa ensimmäinen päivä tuosta jo aloittaa. Eli tässä mennään ja yritetään totta kai niin saada vastaan VZ-ta ja Elkki, mikä toi onkaan, Elkki Even 90 nyt pois päiviltä. Ja tämähän nyt on aivan loistava premium-tankki, siis laitiksi. Mun jotenkin tuntuu, että niin laitella kun pelaa, niin ne ei ole ihan niin kuin enää lähelläkään niin hyviä kuin ne oli ennen. Eli toi... Tuossa tapahtui mulle tollanen siis tietokone teki jotain omaansa, niin mä stoppas hetkeksi niin kuin näkyi tuossa. Todella ihmettävästi, mutta minkäs teet? Ja dingejä pari kappaletta. Ja tässä näin pitäisi saada samalla spottia ja nähdä. Ja nyt tulee sentuli, niin au. Ja yritetään pakittaa pois. Sentuli on tosi vahva tykki toi, niin siis tämä nykyinen meta näyttää olevan siis sellainen, että on tosi paljon kestäviä tykkitoineja holdownissa ajellaan, ja mä en oikein tykkää sitä metasta. Eli tää peli ei ole enää mun mielestä ehkä niin, kuin se joskus oli. Totta kai tähän tulee päivityksiä ja hirveät vauhtia. Ja se on hyvä juttu, mutta toi esimerkiksi videoiden tekemiseen se on aivan järkyttävän surkea homma. Nyt käydään antaa sille sen tulee vähän takaisin liikeellä. Jee, 180, vau! Wow. Pois postit jätä. Ja tosissaan modeja mulle ei oo. Ja aina mikä modi olisi tosi hyvä, niin sen tasan vielä enemmän taaksepäin. Rikosei. Että mä olisin taaksepäin tehnyt sitä kuvakulmaa vielä. Aha, BC tappuu selkään. Nyt mennäänkö sitten pois täältä näin. Oi. Ja nyt ollaan vähän huonossa paikassa. Huonosti ajettu. Se olisi kiva, kun tuossa kuvakulmassa olisi taakkepäitä vielä, niin se on aina mitä mä kaipaan noissa modeissa, ja XVM olisi kiva. Mut joo, tuossa niin laitankkeen takaisin, eli laitilla jotenkin pelaaminen, niin kun medikat näkee yhtä pitkälle, ja totta kai liikkeessä niin tämä näkee paremmin, mutta, tai siis tätä ei näe niin helposti, mutta silti joka tapauksessa en osunut. Eli se on sellainen, että nyt on tulintakin paljon vähän enemmän heviä mediä, niin sen takia just koska laitin niin jokin hirveästi teet mieluummin pelaa sitten medikkaan. Sen tuli. Pääs sieltä sitten. Ja niin, mä jatkan tästä näin niin voimaan selvässä ottelussa niin pummista. Koska tää oli tänne ensimmäinen päivä, ensimmäinen 683 ja 1300. Ei mikään erikoinen ja häviö muistaakseni tuli tästä. Jatketaan seuraavassa höpöttelyä. Jees, eli T4-100, tier 8, niin pelitankki, melkein samalla T4-4. Ja olemme Kalkovissa ja Tokio ja wow. Yleisesti ottaen kasilla kun pelaa, niin on hyvin sattu sen tyyppiä vastaan, no minkä teet. Ja tossa on niin, tää on ihan jees tankki. Ja sitten kun tää on midi vielä, niin tosi kiva juttu. Ensimmäisenä haeksplossille putkeen, jotta saataisiin niin, viiden noita laitteja poistaa muuten tyylistä. Ja aika usein siis laajan tänne puolelle ja kohti ykköslinjaa sieltä yritetään päästä läpi. Se on niinku se yleinen taitotus mulla tässä. Joo, veitset 1-3-1, sille ei oikeastaan tee yhtään mitään. Jos koko toi niinku laittilinja, niin vitosti ylöspäin alkaa olla aika surkea.
Mulla on kohta se kymppitöjä siitä, mutta se, mulla on tällä hetkellä se ongelma, että mulla on kreditistä hirveä pula. Ja kymppitöjä olisi vaikka mitä ostettavana, mutta yksinkertaisesti kredittejä ei ole. Sen takia mä otin tällaisen kreditboosterin päälle ja pelataan pelkästään pelitankeella niin se tunti. Ja no joo, tuo on nyt ihan aikaprosilla kannassa. Ding! Mutta se, minkä takia mä en ole hyvästi pelannut tai muuta tyylistä, niin on se, että mulla on tällä hetkellä niin joulun asti kaksi duunia. Eli yksinkertaisesti mulla ei aika riitä. Niin tuohon kolme arjointia nyt pitää olla vuorovainen niiden kanssa. Joo, aika ei riitä pelaamiseen ja vielä vähemmän videoiden tekemiseen. Eli mulla oli tässä näin viimeinen kuukausi, mulla on ollut, mä oon ehtinyt pelata 3 tuntia yhteensä. Siis kaikki peit laskettuna. Eli hyvin vähän on tullut pelattua tai muuta tyylistä. Ja sen huomaakin, niin tosta, että se ei ihan... Että jos niin sanotusti harrastuksesta jättää tekemättä, niin se on paljon sulkeampi siinä. Mulla ei hajuaka uusista tankeista, mutta muistan tyylistä, mitä kaikkea täällä on tullut. Eli siinä on myös yksi sellainen, että mä en tiedä mistä ampuu läpi. Tämä nykyinen meta ei oikein sovi mulle tämä cooldown-juttu. Mä haluan mieluummin liikkuja muuta, enkä vaan ole sen paikalla lailla hudaamissa. Aika tos mä pannut tankkeja, no niin. Tämähän on tietysti täyttä kiusaamista nyt, koska mulla on kanssa tietenkin tankkeja noilla alemmat jäi. Et se ampuu kultaa, mutta ei me silti läpi. Noin. Ja, kato, joku on mun musta läpi. Alright. Mä oon vielä valoissa, mutta mennään silti. T25, hyvä teet, fokusoi minua. Tein mennyt listikon keskelle, mutta en mä ole odottanut kanssa. Mä ajattelin vaikka mun taas nyt päin, ja se olisi ollut ihan sulla explosive, niin se ehkä osunut siihen. Tai ainakin tein jotain, mutta ei se mitään. Mennään näillä. Ja ei taas ole niin, että tää kukkula pois. Ja joku sanoi Polandista, että kid after school arrived. Joo. Aha. Taas kiinni vaan oikealla ja se välttää ottaa tykkää, kun saadaan osuma siihen. Mä en näe missään muualla mitään. Nyt opetaan toi pois. Arettia, joo, olkoon. Ai totosta. Au. Lukki! Ups! Korjataan, mä en halua toista osumaan siltä. Se ei todennäköisesti ei menisi blokkiin. E25, joku muu on tuohon noin. Ottais niin, että mä en ole valoisena. En hammalla. E25. No joo, se oli tuo takana. Huono laukaus. Mutta tää on mennyt hyvin, tää ottuu tämmöksi. E25. Joo, oli paljon noiden takana. Katsos, mitä mä sitten näkisin. En mitään, 70. Indian Panzer. Tuo on tuolla. Ne V-sata hakee aret pois, joo. Ja ne käppää. Se on TK1, no se kuoli. Eli pakko lähteä pikkuille takaisin päin, että meillä ei enää hirveästi polukkaa. Nyt vaadittiin high explosive putkeen, koska herkätti. Tule niin, että mä saan hypätä sun päälle, please. No joo, ei kuollut, oli pakko laukkaa, jos kuulla siihen. Korjasin, jotta päästään nopeammin liikenteeseen, koska pakko mennä dekäppäämään. Nyt on ongelma, että mitä ihme tässä vaiheessa tekisi mut käydä dekäppäämässä. Ja siellä on joku 7032, joku uusi tankki, en tiedä mikä on. Ja se on mennyt kaupungista läpi, että se todennäköisesti on heavy. Klikkasin tonne, että mä oon menossa sinne päin tappelemaan, tuossa se on. Ai se on se tuplavare, mikä on tullut tähän näin. Se vaat mulla tuolla takaa ihan kohta jotain. Mitä katsoi tiikeä tuolla tausta tekee? Jaa. Yritin saada näkymään ylähattua, jos mä olen sieltä jostain läpitte. Mä mennään teille yhtä tosta, niin olisi mennäkin läpi. Mut takaa tulee. Ai itse en sanonut tosta. Joo.
Heidinko ampui vielä ennen. 2400, 3 000 blokkettia medillä. Tietysti tieli oli alainen. Ja... Joo. Sitten on se liike 1-3-1, en tiedä yhtään mikä tankki se on. Mutta tämä ottelu menee lopputavalla sillä tavalla, että ne käppää sen pois ja tämä ei tiedä yhtään mitään. Tämä pääsee niiden käpillä, velsikäpillä lähelle. Eli täältä nyt ei tarvitse katsoa voimaan loppuun, tässä ei tullut oikeastaan mitään. Mitään tapahtuu, että toi on tollanen. Me otetaan seuraavaa. Se oli hyvä ottelu kyllä meikäläiseltä, niin 2400 ja pidemme. Tosi hyvä ottelu itse asiassa, kun mä en ole enää mikään loista pelaaja esimerkiksi. Noniin, seuraava. Okei, sitten mun eniten pelattu tankki, eli type 6-2 Seskatierin laitti, kiinalainen, jolle meen Aikeanille. Ja tossa, niin tää on mun mielestä painettu Brexit 1-3-1, ja sitten tässä on yksi lupa lähestä miehistöstä, koska tarvitsee nyt mun pelattu tankkeja. Ja se on vaan sääli siitä, niin että se on laitti tankki, se mitä mä pelannut eniten, mä toivon, että saisi jossain vaiheessa buffia. Tai vielä parempi olisi, että kaikki muut saisi miehittyä tiedonankkeen. Silloin näillä voisi oikeasti skaatatakin tehdä paremmin tuolla noin. Ja tässä on kaksi vaihtoehtoa. Mä aloitin täältä pohjoisemmasta, niin sen takia mä oon menossa tänne alueelle. Jos mä olisin ottanut etelästä, mä oon mennyt tänne, niin palottamaan. Se on toinen vaihtoehto täältä. Tää on se yleisö, mistä mä oon palottamassa. Mun nyt tuli tällainen näin hyvä tilaisuus, niin ideoita kokeilin. Mulla on high explosive, mutta jotain edes. Tässä on tällaisia power-alueita, on ihan selkeästi tämä, ja sitten toisella puolella tämä näin, myös asiat, niin kun, mistä voisi naipata sun muuta. Ja sitten totta kai täällä on tämä lisää muutama kilosana ja kämpipaikka, ja täällä on toinen. Mutta tämä on se yleinen. Kato, menit ajoit just niin kuin aivan äysyttävästi toinen. Mutta ei voi oikeastaan sanoa sille mitään pahaa, koska tai yksinkertaisesti sehän on helkätille punaa paikka päästä ampumaan piilosta. Kun ne vain tajus ampu puskee takaisin. IS-6. Ja yritän katsoa, jos jotain näkyisi. Tuossa puskin läpi, niin et se ei näkisi mua. Siellä. Ja tuossa laitteen tämä huono puoli on siinä, niin että niillä heti kun vähänkin etäisyyttä, niin niiden toi penetration tippuu paljon nopeammin kuin millään muulla klassilla. Eli näille ei voi ampua kaukaa periaatteessa, vaikka on niin kuin voisi vähän kokeilla snipata. Oh. Nyt on joku tiellä, mä eisin mitään. No jos on tuon IS-6, mikä on tuolla ruohon takana, kun se yksi ajoi sen suoraan eteen, se TD, meitä saa siihen niin kuin huono osuma. Joo, ketään ei kiinnosta niitä ajatellutta. Yritin vain jonnekin osuus, vaikka sattumat menisi läpi. Mä näen tästä puskan läpi ja sit saadaan pinokin päälle. Noin, mä veikkaan, että mulla on pahempi vieraanja kuin tuolla meidän pusikon läpi. Pahempi vieraanja kuin herkätillä. Mullakin on tosi upea herkätti ja sitten, mutta mulla on aina mun amerikkalaiset TD-miehistö, niille ei ole kellään kamoa. Eli 95 miehistö ja sitten T30 miestä, kun mä pääsin sitä hevinä, ja sitten T95, niin mä pusken sillä aina. Eli mulla ei ole minkäänmoista kamomiehistöä, mutta toi on vähän huono tankki siihen hommaan. Ai itse, nyt mä tulin näkyviin. Ois voinut osua. Se töi menee jo tuolla. Ai itse, mä oon vielä valoissa.
setö menee tuolla. Pystytäs niin, että toi TVP VTU ei pysty jaha. Tää alue on menetetty, se tulee taas lisää, niin ei kun pois täältä, pois postin tieltä, että saatais vielä jotain aikaiseksi. Saatais vähän lisää kenittejä. Yritetään pitää nyt kiviä suojana. Ja tässä olisi taas hyvä, kun se oli taakkepäin, jossa on kamera, että pystyy näkemään sitä vähän paremmin. 60 tappiolta näyttää. Ja toi numero tuossa tykkitroinnin kyljessä 358, niin se on Suomen suuntanumero. Niin kuin puhelimessa sopuissa ja selittämisen siihen laitoin. Siellä pystyis mun TD-t auttamaan. Ei, miksi mä nampuisin heitopyörää? Ois voinut tehdä tässä niin kuin puolisikoitteen pidempään. Tuolla on taas joku tollanen. Tos tuskin saa läpittää, mutta ammutaan sinne päin. Nyt toi tulee hakemaan. Joo. Näin. 7.13. Ja häviöin tämä on 7.14. IKV, LKV, ihan sama kumpi, niin ei tuolla enää väijä tässä. Tässä näin lainkaan. Eli laaki siihen. Sitten toiselta puolelta, kohta tulee Arti. Oh. Ja sitten toiselta puolelta tulee SO, toiselta puolelta tulee Settler ja sitten tulee Helkätti ampuu jostain taustalta. Ja se loppuu siihen, se ottelu häviö tulee. Eli tällainen, tällä kertaa tällä. No, minkäs teet, aina ei tule hyviä otteluita. Mulle varsinkaan. Eli seuraavaan. Okei, uudestaan T4-100, niin koska voidaan. Eli nyt ollaan sitten kummituskylässä, eli Ghost Townissa. Ja tossahan on niin hevit yleensä menee keskelle tappelemaan, ja sitten täällä on kova tappelu, täällä on kova tappelu. Ja koska mä olen etelästä, mä lähden etelän suuntaan. Eli se on se idea tosiaan, että toi pitäisi saada täältä pääsee ihan hyvin ampumaan. Sitten siinä vaiheessa, kun ne talojen suojassa, niin siinä vaiheessa, kun niitä pusket tai muuta, niin sieltä pitäisi saada aloitettu jonkun kanssa. Sitten mulla on sulle tuossa toisen puolen jäänyt. Joo. Ja Suomi Hileus lukee tykki toinessa. Ja toisella puolella en muista mitä luki. Ja tänne mennään. Ja katsotaan, mitä tulee vastaan. Okei, meillä on patsantti 12 tonninen, vai se on nykään 8-tieli. On mut tuttunut siihen, että se on kutonen. Ja Scorpion G, mikä on hillitön alappa ja no, TD. No, mulla on Airplosia putkessa, että jos toi patsantti näkee, koska se pysähtyy jotain, niin mä veikkaan, että se laittuu binokkia päälle. Nyt se on menossa. Mäkin haluan tonne, missä Scorpion on. Ja puskien läpi. Ai itse. Joo, oli vähän huonosti, olisi pitänyt mennä vähän eteenpäin. Ja se meni, paitsi että meni kuolee sinne. Tosta en tiedä osuko. En muistanut katsoa pois GameStatseista. Ja nyt yrittää etsiä täältä näin kohdetta, mitä voisi ampua, niin tosta läpitte. Ja tässä vaiheessa tänne ei voi lähteä lyysäämään, koska täällä on näin monta tankkia. Niin tässä käy tosi huonosti, jos me lähden tappelemaan ton kanssa. Pitäisi tappella täällä Nitsissä ja sitten se taitaa olla täyssä, minä en. Eli todennäköisesti häviäisi. Plus sitten kun nämä tulittaa, kun tästä lähtee menemään, niin ei kiitos. Eli me yritän etsiä tästä kohtaa, mistä pystyy ampumaan tonne läpitte. Pusikoiden läpi, niin mä en tullut näkyviin. Ja sitten mä toivon, että nää täältä niin ei puske nelisteä, koska silloin me hävitään tää. Yötönetti tossa on niinkun... Eli pelaan vähän niinku teidät, kun mä oon tässä paikalla, ja mä en ymmärrä, miten tällaista pelityyliä jaksaa. Mulla mä jos palaa helmo tähän näin, jo, niin kun ei mitään tapahdu, ja niin vaan pitää odottaa. Eli teidät ei todellakaan ole mun noita... tankkeja niin kuin pysyä taustalla ja olla. Mun nykyään aika moni ottaa jos se cooldownin ja ne on sitten siinä ja katso se on tankki. Osuin, mutta ei läpi.
joku uusi tankki. Jaha, sieltä tullaan. Taas pääsen tänne päin. Siellä on SU. Ai. 37 käsille pipareita. Aha, 800 toi jostain. Jaha. Otan tuo 35 hipainen pois. Noin. Ja aha, type 5 käsillä kultaa. Defenderi ampui jostain. Pääsikö mä tos kulmasta ampuu? Mulla on nyt repair-kitti on käytetty. Mä toivon, että mun miestä on tarpeeksi vaan korjaamaan, niin se ehtii ampumaan. No. Vähän tästä näin ja otan tuon skorpioni kohteeksi, koska sit mä saan ihan varmasti läpi, että mun ei tarvitse miettiä. Nyt menee high explosive putkeen. Type 5 tulee haastamaan, niin mäkin tekisin tossa vaiheessa kyllä. Mä ei tässä ole tuota skorpioni edelleen pois, mutta ei, type 5 heti kullallaan läpi. Mä en muistaakseni jäänyt kattaa, miten tässä sattumassa käy. No, saatiin vielä tuota tähän spottia, kun joku ampui sinne. Mutta häviö tästäkin muistaakseni tuli. Eli tota, täällä ne type 5 tuossa haastoi ihan hyvin, ja sitten toi, se oli taustatukea paljon enemmän kuin mulla. Mä olisin periaatteessa voinut lähteä täältä vielä karkuun, mutta mä en oikein tiedä, mitä mä sen jälkeen olisin tehnyt. Ehkä se on ollut ihan hyvä idea, mutta pääsin ampumaan sitä skorpionia ja sun muuta, niin skorpioni mä olisin pois kyllä itse, mutta jos se ampunut tosta välikasta, missä mulla oli tuolta noin, niin olisi osunut muu. Näin. Tällainen. Eli tonni, no melkein tonni 200 ja 700 spottia. Seuraava. Ja tossa type 62 uudestaan, koska se ei mennyt hyvin selvinne ottelu. Niin mennään sitten tällä. Ja ensimmäisen taas high explosive putkeen, että jos saadaan niiden tuollaista laittia niin ammottua, niin eikä menee läpi, että se on vähän enemmän damagea aikaisemmin. Ja sitten ensimmäinen shotti on aika usein myös sellainen niin kuin snapshotti tai ammuta ja liikuta, niin sen pitää olla high explosive putkeessa. Seuraavana menee AP. Okei, ja me olemme siis tällä hetkellä niin, selinnekoulutissa. Tämä on muuttunut sitten mappi aika paljon, mutta siitä on ikuisuus. EBR, sun ei kannata olla siinä puskassa, koska sä et näe mihinkään. Mä näen. Mun on vierarangen käytännössä maksimi, mitä tällä on ilman premium consumableja. Ja nyt lähdetään liikkumaan. Ja mä en vielä ole täysin päättämättä, että mihin, mutta tuolla on 12 tappajaa, niin mennään sen kimppuun, koska se on täällä yksin meidän puolella. Käydään hakemaan se pois, niin jos on liikaa valoja, tai pääsee ajatin kimppuun. Todennäköisesti ei pääse, mutta käydään hakemassa sieltä pois. Koska se on aivan liian edessä. Joo, sai ohosta. Sillä kävi oho. Tässä on tuollainen puska, aika tässä on Enegade. Mä en tiedä yhtään, mikä tuo Enegade on. Joku uusi tankki. Niitä on vaan näkynyt. Niin näkyy aika paljon sekä, mitä mä ajattelin pelaamaan, niin näkyy aika paljon. Enegadea mä en halua lähteä haastamaan. Toivotaan, että pystyn liikkumaan, että mun ei osuta. Enegadekin on vähän liian lähellä. Se on kahden kiven välissä. Mut sen pääsee ehkä pyöittämään. Lähetään kahtoon. Siis Enegade on. Ai hitto, mulla oli haistos. Au. No enpä me tossa kyllä pyöitä. Voi pilu vielä se on paasti. Toi. Voi kiesus. Mä en pääs pyöittämään, se on kaikki välissä. Eli pois. Hinnalla meillä hyvänsä. 43 damakea tähän mennessä. Nolla spottia. Hyvä laitti. Hyvä laitti. Joo. Ja AP. Mulla kävi virhe, että mulla oli vielä aivan putkassa. Nopea korjaama. Otan tulipalon.
vähän akellaa kellä ollaan, mutta tota... Näyttäis siltä, että... Mä oon tuolla Eberhotskissa ja... Mä en ihan eita pilöitä etäisyys löytämään sitä. Mä haluaisin päästä sitä ampumaan. Miksi on pilöitä etäisyys? No niin, täytyy. Niin näkyy. En saa tosta. Renekeidillä on nyt vastusta ja käydäs vähän kostamassa sitä äskeistä, mitä se teki mulle. Ah! Noin, nyt se on siinä paikallaan. Ja nyt ottaa niin, että mä näen nyt, missä sen tykki on mua päätön. Se tykki on mua päätön. En oo mennä sen työn ammuttavaksi. Mitä se tekee? Nyt se ajoi kyllä heikosti. Okei, pohjassa pusketaan, etelässä meitä pusketaan. No on vaan sellaisia tankkeja, mistä mä en niin ilmeisesti pääsisi läpi, noista etelässä olevat. Eli otetaan tästä tällainen vähän korkeampi kohta, että päästäisiin katsomaan, mistä pystytään ampumaan, ketä pystytään ampumaan. Liikaa tulee edessä. Tässä vaiheessa mun olisi pitänyt mennä pohjoiseen. Mä oon itse tänne. Ei. T44. Itse ei ollut ladannut vielä. Seuraava. Ei. Superhelkätin saisi pois ehkä. T44 vastaan mä pystyn aina stappelemaan. Eli mä pystyn siis vahingoittamaan sitä. Pohjassa noiden pitäisi... No, no sielläkin vähän ongelma kyllä. T44. Mä oot pelin treenit. Joo. Ei. KV4 näkö siellä. Joo. Aiti onko sinne. Katsotaan mitä saat mennä. Näkyville. Oi voi. No saatiin viimeiseksi pois siitä. Ja. Tästä tulee itse asiassa tasapeli tästä ottelusta. Eli toi... Ei kun ei tullutkaan. Joo, tulee tasapeli. Niin, tämän ideaideensa on otettu ja sitten meidän helkätti ei mene täältä käppiin, mikä voisi auttaa. Eikä tää heidi ampu meidän tonne käppiin tästä mistään, vaikka nyt voisi kääntyä ympäri ja tähtää sinne. Toivon parasta. Nyt alkaa jo vähän liian myöhäistä. Eli tavallaan niinku... Toi tonne, tai sitten tää ois loppunut tästä. Esimerkiksi nyt kääntyy ympäri. Tuosta välikköstä ois voinut ampua tonne. Mutta aina ei voi voittaa. Ei edes johdata. Itse mä en oo vissiin näistä ottelut voittanut monta aikaa. No. Ei tasapeli. T4400 yllättäen ja olemme Red Shiresissa standardiottelussa. Ja nyt näkyy toi joku, ottais kuvaa, niin toi mikä tää nyt on. Ei mun tankki vaan toi tuplapiippunen 7032. Ilmeisesti venäläinen. Ainakin niinku ulkomuodosta päätellen. Ja todennäköisesti jostain lootboxilta saatava. Eli on näköinen sivuprofiili. Ja ei mennä kumminkin sinne, minne se menee. Se ei ole mun paikka. Eli toi todennäköisesti siis se on joku lootboxista, ainakin kun mä en niin kuin nähnyt sitä missään muualla. Mutta jos se saa muuten, niin sain näytä se toihan tyylikkäätä, mutta en mä tiedä, tarvitaanko sitä. Mulla on jo näkyminen niin tässä pelin. Femi showcaseissa niin näkyy jo tankit, millä me pelaan, jos premeja pitää pelata, niin aika pitkälle nämä kolme tankkia on, millä tulee pelattua ja sitten premeja. Aamutti taivaaseen, rokettu vetäisi kullalla, dingin meikäläiseen.
Okei, nyt meillä on ongelma. Meillä on kaikki tässä tai sitten kaikki, eli tässä tai täällä. Toi kuolee varmaan kohta, se on aika edessä. Mutta se yrittää valottaa, mutta meillä ei ketään tällä puolella. Ja yksin sinne meneminen on järkyttävä riski, mutta mennään kokeilemaan. Tätä ollaan yksin kaikkia vastaan, mitä sieltä tulee. Nyt jos on saksvelmä tai sun muuten, niin ne, ketkä vastaan on nähty. Aha, talo. Ketkä vastaan on nähty ja toi, kuinka paljon niin kun, täällä on olettavasti vihollista. Kuinka taas tosta noin. Mutta en tiedä, koska puuttuu nämä modit ja en tiedä, jos olet ollaan tallemaan sun muuta. Tosta ei sinne päikään. Aa, kato. Hei hei. Aha, en osunut. Jostain syystä. Mä en hirveästi loppujen lopuksi noista viiledeistä tykkää. Itellä on se menossa kutostileillä. Mutta ei oikein niin kun, mun mielestä ei ehkä sovellu tähän peliin, mutta se on mun henkilökohtainen näkemys siinä. Tai ehkä sitten jos niillä oppii pelaamaan tai viittyä yleisesti jotain, niin en ole niitä ehtinyt oikein miettiä koko systeemiä sen niiden kanssa, niin uusi juttu. Se olisi TVP. Kato se kuolikin jo. Armor not penetrated. Hyvä! Ja ei eri ladata. Sitten otan tuosta windmilli mun suojaksi. Eli niin, että mua ei pysty ampumaan tuolta noin kaksi. Eli tuulimyllyn suojaksi. Kääntö sitten. Nyt mulla on aiheeksi pois putkassa sitä vaihtaa. Tulee. Se hyvin valottaa meidän käppiä kyllä tossa. Noni. Nyt. Modi ampui mua. No se veti ympäri. Ja sit joku... Kato, osuuskoikkoinen vielä. Nyt tähän ei voi jäädä. Mut tuolla on noin kaksi tankkia vielä, mitkä... Kolme tankkia. Udesi, Indian Panzer ja T-44. Nyt niiden kanssa ei ole kauhean kiva yksin olla. Onneksi mulla on taustatukea. Eli otas sitten toi, vaihdetaan roolia, niin snipeista niin tuohon laitiksi, eli valotetaan. Tietysti pinokkeja ei ole, eikä muistaakseni ollut koetet optiksiakaan. En ole varmasti koetet optiksista. Näiden ottelun jälkeen niin mä näytän nää tuolta karakesta, niin että mä itse nautin jo videon siitä, mutta se oli kaikkein afterstatsit, mutta mä hävitin sen videon. Eli toi. Täytyy ottaa sitten sen jälkeen, kun on nauhoittanut nää, niin siinä ei vaan näy niitä afterstatsia, ei näy enää. Mut mä näytän nää tankit, mitä minä pelaan, niin just. No, tervetuloa. Ammutaan puskan läpi, se ei näy mua. Meidän aitakin vielä ampui sitä. Valottaja. Hei. Tuli valoja. Uudesi. Indian Panzer. Tällä uudesilla on jumalaton kanuna. Siis se tekee älyttömästi damakea. Katsotaan miten haiks koskella. Mutta toi 1200 damagea ja 2 tonnia spottia melkein. Sitten tässä on tää uusi tankki. Tää minkä ilmeisesti kaikki haluaa, onko lumakama siinä päällä. Eli se on, tää on joku tällainen kaksi putkea. Katsos miten se pelaa. Tää ei siis tossa ole mun tankki, vaan tää on joku. Noin, hieno törmäys siitä. Tuossa on näkynyt kaksi luotia, niin panoista whatever, niin ne on kummatkin putkessa. Se olisi Indian Panzer, pystyykö sen osumaan tästä aika heikosti. Tuplaputki, venäläinen kevi, ei voi olla huono.
Ei voi olla huono tankki. No niin, se tos modi. Mites se ammutaanko sitä? Aha, T4 mm apu tota. Nyt ois. Boom! Toinen putki on tyhjä, toinen vielä tää, toinen on vielä kiinni. Kling! Nyt se on kyllä harjoittaa tällä tankilla. Siellä on Indian Puncher. Erikka ampuu sitä. Ehti ei syyttänyt. Flaketta yritti. Flaketta yritti toisen kerran. No joo. Wow. Ja sitten meillä on yksi. Kaksi. Kolme. Ja tää päättyy siihen, tää ottelu, että yksinkertaisesti vaan tulee porukka ja tulee tän päälle. Tää on niinku niin kulmas kuolleen voi. Eli hei, mä oon filikopea, mä oon oman, no joo, oma tankki on tossa. Tää meni hyvin, mut häviö. En saanut käytettyä tarpeeksi hyvin, mutta se ei oo, en mä niin hyvä olekaan. Anyway, seuraava, eli tunnissa edelleen tuot aika monta. No niin, illan viimeinen leikutankki, eli siis Togi ja sitten Assaultti Secret Lionsa ja mä sinikin ehtoinen käppiä asti tällä. Joo, koska piipa ja lussimassa, niin illan viimeinen on sitten Togilla. Ja tässä mulla oli 2 minuuttia aikaa enää jäljellä siellä Ködipuustelissa, niin mä ajattelin, että otetaan tällainen. Mutta sitten mun pitäisi keksiä paljon puhumista, koska mä olen menossa kohti kaupunkia. Togilla. Eli niin. Joo, tässä pikkuhiljaa köytellään. Joulua odotellessa, ennen kuin mä olen kaupungissa, on tainnut mennä uusi vuosikin jo. Eli hei. Tankki. Ei näy. Joo. Ei näin. Rauhallisuutta. Rauha sai toki aili joulua. Joo. Niin. Mitäs teillä? Panssarijäste. Ylämäki. Ylämäki patruu. Laulaisin tässä vaiheessa, mutta en osaa laulaa. Tää on yhtä jännä kuin voidaan TD:llä. Kato, se on delppaa ja kato lähtee kaikki paitsi samalla. Hei. Boom! Jää paikalle, kiitos. Mulla on pikkas nopeampi latautu sulla. Ja sitten olen päässyt kaupunkiin. No niin, ehkä tästä lähtee eteenpäin. Tosin tää 6-1, ennen kuin pääsin tappeluun. Okei, 5-1 se vaan sulle. Noin, se ehti mennä sieltä. Wuhuu! Hei! Puh!
Kääntää juuri. Käännetään ympäri. No. Niin jo tuosta kääntää ympäri tuli mieleen, että kun mulla on toi R-vika, niin tuossa yksi oppilas tuolla alasteen pihalla, niin että se, kun mä aikaan jotain juteltiin, niin se kysyi, että onko mulla R-vika. No se, on joo, kyllä. Niin, sitten jonkun aikaa näytti miettiä. Sitten se kysyi, että miten mä sitten osaan kirjoittaa sen? Mun mielestä kesti jonkun aikaa, että mitä muuta just kysyttiin. Ja vähän aikaa kun hetki meni sinne, niin nyt mikä tää juttu on. Ja sen jälkeen sitten niin mä piirsin ton jalalla sillä ajan siihen. Tai hiakkaan ja sitten se katsoi, että wow. Eli joo. No joo, mutta siellä siis näin. Ei kuulunut millään tavalla peliin tai mitään muutakaan, mutta näin. Toki otteluita niin ei varmaan ihan hirveästi tule, koska niin. Okei, ja sitten loppukatselmukseen. Visees. Okei, post-screenejä mä en siis saanut, koska mä nautin sen videon, mä kadotin sen jo, mä putosin vanhoja pois. Eli tässä on sitten se premitundin toi tulokset, eli 700 000 kredittiä tunnissa, mutta tässä tuli varmasti jotain bonuksiakin, eli muitakin kuin kredittibonus, mikä oli päällä. Nehän saa siis päälle täältä näin, niin klikkaa tuosta täältä. Niin tuolta saa ne päälle, mutta sellainen siis oli päällä tunnin, ja sitten tuossa on niin kuin nämä, ja sitten type 62 meni alaspäin. Näin meni ylöspäin. Tuossa on näkyy, mitä tuli saatua. Ja toki. Wow. Joo, eli type 62 siis on tässä. Tämä on tämä mun eniten pelattu tankki. Ja laitti ja miehistö on siis aika kova. V-32 miehistö, V-32 A. Ja sitten toi toinen minä pelasin tietysti paljon, niin oli Medi 8. Toi pois päältä. Tässä mä en vieläkään muistan täällä vieläkään yhtään. Eli T44-100. Hyvä kredit miikkeli totta kai. Ja miestö on sitten 140. 140 ja sitten on vielä tämä yksi, joka oli siis venäläinen, mutta laitti. Eli tossa. Ja kyllä on inklompiliit, mutta laittaa takaisin. Eli täällä on T100LT:n miestöt. Eli tällainen. Ja tunnissa mä sain sitten, missä tämä oli se joulujuttu. Vissi tosta painaa. Eli näitä mä sain sitten pienistä ja päästiin Festima Atmosphere 4:een päästiin niin tunnissa. Eli en tiedä kuinka paljon pitäisi saada, niin pystyis klikkaamaan ei. Ja jotain näitä on mulle hajuakaan näistä systeemistä. Ja sitten yksi Snowmaidin saatiin ja sitten saatiin sitten tällainen pieni häiskä. Missä tää oli muuten se? Onko se tossa? Ei. The Wars tässä. Tää olisi kiva täältä saada. Snowmaiden 2, eli tuossa yksi miesten jäsen lisää, yksi miesten jäsen lisää. Eli se olisi tavoitetta, mutta saa nähdä kuinka paljon ehtii pelata. Ja sitten tuolla olisi vielä yksi, jos täällä tulee jotain muitakin kivoja juttuja näissä. Eli tollanen, ja sitten jos jotakuta kiinnostaa vielä, niin tää antoi vaan nyt on. Mitäs mun piti? Niin otas tuolta, ei toi. Toi ja tän hetkinen tallissa olevat tankit. Siitä saa kurkata, jos siltä tuntuu. Superhelkät joo, mutta siihen miesteen mulla ei ole. Eli
tässä niin on. Tonne mä en vielä yhtään saanut, eli vitosessa saadaan joku laittu tonne, ja sitten tuota on kiva pikku bonuksia. Mut sinne asti ei vielä päästy, ja sitten toi, päätä. Tuolta otetaan tän, kun piti ostaa toi, niin tää tuli kaavan päälle, eli tällainen vehikle. Plemi 8, mä itse muistan ajaa ollenkaan tällä. No, koli taas tilanne. No, tuolla Tech Tree, missä ollaan menossa milläkin tankilla. Jos jotakuta se innostaa, kiinnostaa. 50M ollaan menossa tonne. 75 ollaan menossa. On saatu jo, mutta kreditiästä puuten, niin kuin näkyy. Tuolla olisi kymppitieli. Tuolla olisi kohta kymppitieli ostettavana. Ja Maussiin ollaan menossa, niin kuin näkyy. Tuossa ollaan menossa. Venäläistä pitäisi ostaa toi, missä se on, toi. Mutta not enough credits, yllättäen. Not enough credits, toki, no tohon ollaan vasta menossa. Not enough credits. Yleinen lause meikäläisellä. Spawn mulla overlords. Sitten tossa on menossa tonne ja tonne. Ehkä joskus. Mutta ei ole mikään kiire. Ranskalaisia. Tää on ihan kohta. 30p, not enough credits. Britit. Ainut laitelinja, mikä ei mua kiinnosta. Täältä kyllä pätkääkään. Ja tonne ollaan menossa. Kiinalaiset. Tää on vähän, no kohta on toikin. Tohon ei ole miehistö ja not enough credits. Eli siinä. Japanilaisia. Hevilinja ei kiinnosta pätkääkään. STP on. Täällä ollaan TVP VTU:ssa. Puolalaiset 45 TP:ssä ollaan menossa eteenpäin. Ruotsalaisissa on jopa kaikki linjat käytössä, eli tää on kohta Emil 2, mutta not enough credits. Tää on itse surkea tankki, ainakin mun käytössä. Tää on niinku jotenkin, no joo, puhun sit, jos mä teen joskus videon sit. Ja sit ollaan menossa tonne päin, ja täällä ollaan sitten P43 TV:ssä. Tähän mä itse asiassa laitoin tän Snowmaidenin, koska miehistö oli aivan sysisulkea tässä, että saatais niin, ja meinit oli laitoin, mä vaihdan sen pois sit kymppiteillä, koska sit voi. Mut joo, tällainenkin siis mulla on. Mikä toi on? Joku peni, aivan sama. Niin tällä kun ei ole vielä pelattu tänään, niin korjataan se tilanne tästä. Tulkaa suoraan tähän viimeiseen videoon. Tulee minkälainen ottelusta tahansa. Jostain. Olisi pitänyt päätä LT432, mutta enpä pelannut. Roukulaka, yksi mun lempimäppejä, mutta ei hevillä. Kaksi paikkaa on miipaista. Toinen on F6-osassa. Ne on kaksi arettia. Kummatkin on kasitiellä. Ja toinen on sitten tuolla kukkulalla. Tuplavajera. Otas Otas riskillä. Tästä todennäköisesti tulee äidettömän huono peli. Aina tälle tykkitoinnista, ollenko panssaja vaihdeta suuntaan. Joo, IS-6 on siis sitä huono, että se ei tykkitoinnista panssaja. Mä olisin muuten mennyt tonne, tähtäin osattua, eli tänne. Ja siitä huldaamista valottanut ja tehnyt juttuja. Mutta ei. Eli pakko mennä sitten tänne. Joo, vaaditaan AP takaisin putkeen. Pidetään tykki toinen niiden suuntaan. Tän näköinen vehje. Joo, tuolla missä T3-400 ja niiden ne on. Siellä on ihan yleensä hevillä, jolla on tykki toinen. Toinnissa panssaja on hyvä olla. Etenkin jos ei ole ajatia, niin se on loistava paikka.
Mä muistaisin jossain videossa IS-7 pyöin siinä. Koska IS-7 on tykkitoinen. Tässä Inksossa ei ole. Tässä on tosi huono tykkitoinen maassaanti. Kaks nolla. Ei, 0-2. Siis anteeksi niin päin. En osunut. Mutta en ehtinyt tähtäämään kätyä. Se ei ole sinänsä käin. Missä mä osumaan tohon? No, en tästä. Tykkitoinen ei taipu. Venäläinen ongelma, niin kuin aina. Kato, nyt siellä ei ole minkälaista spottia. Valoissa. Tuossa poispäin. Kohta tulee aistia. Täällä ei tee mitään. Missä on mun... Noni, kuu 10 sekuntia, noni. Joo, mä en aivan ottaa nyt enempää osumaa tosta. 5-6. Kohta tulee vapaa tarjotia tänne päin. Mulla ei ole minkäänlaista näkökykyä. Kotit menee tuolla suunnassa. Armon penetraattori. Kohta tulee tuosta ylittä. Meni läpi. Nämä maailmiliikennet tulee kohdassa läpi, mutta tällainen tankki oli tää. Vähän spottia pääsi mulle. Kiitos. Maailmiliikennet tulee kohdassa läpi sieltä. Mutta joo. Eli
IS-6 Black. En oikein tiedä mikä muu. Toinen vaihtoehto olisi ollut tuossa täällä näin olla. Missä toi Ennegade on niissä vastapuolella. Kaksi tankkia. Ainut ongelma niin nyt pääsee tuolta. No joo, siellä on toi. Kato. Ne. 13.75 tekee kyllä hyvää työtä. Tulisiko voittokin vielä? Katsotaan nyt loppuun tässä näin punaan. Ja sit uusista tankeista. Tässä on tää tupla. Kato. Siellä olisi tollainen, mutta meipä puolustamaan. Super Hellcatti. 10-10. Pusikkoon. Tuossa on joku böönaa tuossa konepellissä. Tai no ei kone. Mä en se tuossa tuolla kone takana. Missä meidän kolme tosiaan? Ai se kuoli jo. Niillä on yksi raetti, meillä on yksi raetti. Jännäks menee tää ottelu. Hyvä. Nyt jos mä olisin tää 7.03 ja menisin johonkin tähän. Pusikkoon. Aivita takakautta. Fiksu. Älä mene niitä arkisyhtiä ampumaan sua. Aivan metsä hakemaan sen. No, se on yksi vaihtoehto, mutta se ei kai hyvä vaihtoehto. Nyt ne näkee tuo suoraan tuolta. Toi ei ollut hyvin pelattu. Öinen. Ai ai ai. T20. Hyvä. Bling. Pidä itse kannan selkä kylkeä sille. T20 tekee pahaa jälkeen kun se ampuu. Se on hyvä tykki. Pidä vaan itse suuntaamissa. Puu poikki. Miljoona aretia meillä on. Eli nyt siinä on toi. Mutta onneksi miljoona aretia. Älä vaan lähde hakemaan. Anna meidän aretin hoitaa. 5 minuuttia. Enekeini. Tuplalaukaus. Ei! Kummatkin on ai ai ai. Ei sille puolelle, koska muuten ei pääse ampumaan. Nyt on vähän liian kovaa kyllä. Liian kovaa toi meni näin kohdalle. Leo ja T20 aika nopeita. Ja niiden High Explosive tekee tosi pahaa jälkeen, kun on Leo, niin tähän meidän Hellcattiin. Osu. Aha, kuusisi. Se voisi saada pois kyllä niin kuin laakilla. Tähtää vasta tulee yli siitä. Ai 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 ai. Autoluodei. Crack hit. Joo, nyt me jahtaa nätisti vielä. Joo, tuohon sä vois saada sen. Eli näin, siinä oli toi, ei ollut mikään elikonaattoja tuolta, mutta kaettakaan ei ollut ehkä ihan paras mahdollinen.
Joo, eli täällä tuossa oli voinut luoja näitä. Updatein karake, joo joo. Ah, no se olisi jotain tuollaisia saatavilla vielä. Mut tulis tosta niin kun, kuinka paljon? 30 tonnia. Holiday Ops bonus, woo. Eli niitäkin alkaa tulee, niin se on ihan kiva kyllä systeemi, että jos niitä alkaa tulee, niin sit siihen vaiheessa, kun pistää credit boosteit päälle, niin voit laikaa jotenkin kredittejä. Niin tossa tarvittais. Näin, mutta tässä on tänkään pelit ja niin edelleen, eli toi ehkä selvä vaikea, että katsoa, koska ehtii ja jaksaa tehdä, niin näin, visees.